Me ollaan Kuala Lumpurista. Täällä on esimerkiksi tällaisia suihkulähteitä, mutta täällä on myös tämmönen aika siisti torni. Täällä on kavereita. Hello! Hello! Okei, Toni maistaa duriania. Pistä naamariin. Miltä maistuu? Perunamuusilta. Perunamuusilta, thank you.
Sonja, että kui... Missä ollaan? Singaporessa. Tämän paikan mä tiedän, että olisin kuin Japanissa kaikki ne paikat. Nyt tiedät, missä ollaan. Singapore flyeri. Jee. Ihan siisti ton maisema. Täällä on tota... Eikö missä se oli? Täällä toisella puolella oli se... Tuleeko se toinen video? Täällä oli tota niin... Täältä lähtee tota... No formula Singapore. Singaporen GP, mikä siellä nyt onkaan, niin tässä on nämä varikot. Ei näy kyllä hirveän hyvin. Tästä se lähtee. Ja täällä on jotakin teitä. Siellä joku tota niin, onko se tuo baseball stadiumi? Ja sit täällä on taas video. Ei kuva, en mä tiedä. Ja sitten tässä on tää meidän flyeri. Ja kohta ollaan ihan huipulla.